aloin etsiskelemään lerppuasemaa, niin mitä mä löydän täältä? Mitä mä täältä löydän? Kauheen nipun videokasetteja. Ja niin on tossa joka puolella. Tässä olisi kaapeli, mutta tää ei käy tohon. Mun mielestä se on tämä kaapeli. Pitäis vaan olla se oikea pää. Ja tässä muuten olisi tietokone, mihin sen saa kiinni. Tuolla on paikka. Mut mult puuttuu kaapeli. Tohon sen sais kiinni. Tää on vielä ihan hyvä kone, se on käytössä. Ja verkossa mä saisin suoraan palvelimelle. Mistä mä kaivan nyt sellaisen lattakaapelin? Se voi kaiketi olla muuten... No ei oo tähänkään nyt sitten kaapelia. Nyt tää heittäytyy. Tää on vanha laatikko tämä. Tässä on kaikkea vanhaa. Vanhaa. Tää on vanha kulma. Tää on kannettu tänne 2012 sisään. Tässä voisi ehkä hyvä säkä jos on. Kaikkea täältä löytyy. Mikon virta. Tässä näköjään. Ei näitä olisi kannattanut hävittää näitä. Mitäs täällä on? Tässäkin on tällainen. Näitä ei passaa hävittää näköjään mihinkään. Näitä kaapeleitakin olisi varmaan hyvä pitää tallessa. Sitten löytyy muuten tällainen. Tässä on ihan uusi puhelin. Mä en edes muista minkä näköinen vehe tää on. 650. Mikähän tää värkki oikeesti on? Kuorethan tästä puuttuu. Tää on ihan uusi. Muuten. Joo, se on toi vehe. Siinä olisi näköjään ihan uusi koneista. Täysin uusi. Paketissa. Onko kertaakaan käytetty? Ei näy yhtään jälkeä siinä. Sitten mulla on joku toinenkin. Joku näitä lähetti. Yhden mä näitä kasasin joskus. Joku näitä mulle lähetti. Näitä vehkeitä. Mun mielestä tossa on kulmal yksi. 820. Mikä tää värkki on? Tää on mielenkiintoinen laatikko tää. Tää on ollut jossain käytössä, en tiedä missä. 820. Katsotaas muuten, minkälainen värkki tää on ollut. Nokia 820. Ei se varmaan tää kyllä oo. Miksi täällä näkyy jotain ihmeellistä dataa? 820. Ei se kyllä toi puhelin mun mielestä ole. Onks tää sama sitten kuin tää toinen? Siis... Ei se kyllä oo ihan saman näköinen. 1, 2, 4. Voiko se olla toi laite? Mitäs tää lukee? NSM. No on se 820 näköjään. Kyllä sit näköjään tällainen sitten tulee, kun siihen lyödään kuoret ympärille. Sellainenkin tosta löytyy. Tää on ihan selvästi liian uusi. Tääkin on liian uusi, kun tää on 100. Tohon pitäisi löytää kaapeli. Kylläpä heittäytyy hankalaksi. Tohon koneeseen sen saisi kiinni. Näköjään näitäkin kannattaa ottaa talteen. Ei näitä kannata hävittää. Mistä mä nyt löytäisin oikeanlaisen kaapelin? Kyllä mulla on jossain sellainen, muistan että olen nähnyt, mutta onko lentänyt menemään jo muihin maisemiin kuin ajattelutyylillä? Ha, just tuolla ajattelutyylillä. Niinhän tuolla mitään tee, toi on niin vanha. Se on muuten sellainen ajattelutyyli, mikä pitäisi oikeasti unohtaa. Kaikki pitäisi tallentaa. Esimerkiksi tällainen virvepuhelin, mikä on täällä, niin mistähän tää muuten lähtisi? Tää on varmaan joku poliisilaitoksen takapenkiltä haettu. Kun eihän niitä mistään muualta saa. No ei nyt ihan, mutta. Tässä on kans
hyvä esimerkki siitä, että älkää heittäkö ihmiset verkkokortteja menemään. Ne saattaa joskus olla vielä kultaakin arvokkaampi. Mun pitää joku muuten joku 70-luvun, 80-luvun osasto tänne jonnekin perustaa. Tossa on muuten 80-luvun osasto. Tällaisia. Tässä on näköjään 2110 ja 5 tonnisia tällaisia korjaussarjoja. Mä muistan joskus. Tää oli muuten kallis laatikko joskus aikoina. Tää oli ihan uskomattoman hintainen laatikko. Silloin joskus, kun toi puhelin makso. Sehän on maksanut yli 10 tonnin. Se on ollut aika arvokas laatikko. Sitten yritetään penkomaan tätä laatikkoa. Ah, se ihan kiva penkoa näitä juttuja. Tätä mä en kyllä nyt hakenut. Täällä on näköjään näitä Amikan korppuasemia. Sitten pitäis seuraavaksi mennä penkoon tonne alas. On tää hankalaksi tehty tää ihmisen elämä. Mukamas tota vanhentunutta tekniikkaa. Mukamas vanhentunutta tekniikkaa. Eihän tekniikka ole koskaan vanhentunutta, jos se toimii. Mistä mä löydän nyt sellaisen kaapelin? Auttakaa nyt ihmiset mua, että mä saan kaapelin jostain tällaiseen nykyaikaiseen tiedonsäilyntävälineeseen. Onks täällä enää? Ei, on liian uutta, on 100 johtoja jo. On tää kyllä oikeesti mennyt tää kehitys huonoa suuntaa, kun enää löydy edes tota kaapeleita elämään mukaan. Hyvää uutta vuotta! Ihan ensimmäisenä nyt sitten pistetään kahvia tulemaan ja tossakin on jotain viskettä. Tää on nyt käytävä kaikki läpi. Mulla on tässä tärkeetä kuviota vuosikymmenten takaa. Yllättävää kyllä! On muuten vielä tänäkin päivänä kultaakin arvokkaampaa näköjään. En ois uskonut kyllä ihan noin niin kuin äkkiä tollasta hommaa, että joku vuosikymmeniä vanha juttu tulisi vielä tapetille tänä päivänä, mutta niin vaan tuli. Niin vaan tuli. Roskiksesta löytynyttä tietoa, mä vaan otin ne talteen joskus. Ja nyt niillä on sitten käyttöä. Nämä on tosi tähellisiä juttuja. Missäköhän ne muuten on? Ne on pakko nyt tonkimalla tonkia. Ei oo täällä. Olisiko täällä? Tuossa on jotain auton papereita. Katsotaan, onko... Tossahan niitä. Sahan niitä on bino. Näitä on nyt pakko ruveta tonkimaan. Olis nyt sitten voitu se korppuasemakin tähän tai lerppuasemakin tähän samalle johkuviivalle jättää. Se olisi ollut niinku tosi tärkeä juttu. Täältä löytyy kyllä jänniä juttuja, kun minkähän auton avain tääkin on? Jaa, tässä on... Tässähän on... Minkähän auton avain tää muuten on tällainen? Hirveän tarkkaan viitti näyttää, kun näistä voi periaatteessa osaava kaveri tehdä avaimen. Mä voin joskus teille näyttää sen, miten
Miten avain? Miten avain? Tääkin on mennyt rikki, tää kuppi. Moi moi, nyt on mennyt. Kuppi on mennyt rikki. Hyi, Vistan asennuslevy. Ehkä se on joskus parinkymmenen vuoden päästä keräänyt harvinaisuus. Ei heitetä menemään. Sitähän saatetaan vielä joskus vaikka tarvita. Noin, otetaan tosta nyt sitten talteen ja ruvetaan käymään niitä läpi. Sitten joskus kun saadaan tuota noita asioita kuntoon. Sitten mulla on täällä lisää. Mulla on täällä tota lisää näitä. Tässä on tollasia levyjä. 87 vuoden Norton. Tässä voisi olla, tällä levyllä saattaisi olla. Siinä on varmuuskopio, se on 91 tehty kopsu. Mulla ei ole mitään käsitelmää, mitä näissä on. Ja mä en ole ihan varma, että onko näissä edes sitä, mitä tarvitaan. Mutta muistikuva on, että voisi olla. Tää me päästään lukemaan itse. Tää on kans vanha. Tääkin me päästään lukemaan itse. Mutta tää. Siinä on Windows tossa noin. Sitten täällä on puhelinluettelo. File TXT 15.12. Katsokaa itse. Tää on oikeesti uusinta uutta. Tästä ei enää tieto voi uudemmaksi, tuoreemmaksi tulla. Muistan vielä oikein hyvin. Meillä oli saksankielinen käyttöjärjestelmä. Meillä oli saksankielinen dossi. Se oli niin kuin oikein. Se oli ihmiset, hei. Siinä oli jo sellaista mun mielestä tavoittelemiarvoista hommaa. Sitten Jonnet ei tiedä, mikä tää on. Jonnet ei tiedä. Jonnet ei tosiaan tiedä, mikä tää on. On niitä siinä muutama kappale noita levyjä, mitkä pitäisi päästä lukasemaan. Sitten on näitä tällaisia epämääräisiä. Täällä vaikka kuinka ja paljon. Nää mä pääsen kyllä itse. Nää mä pääsen kyllä itse tota kattelemaan. Nää mä pääsen kyllä itse tutkimaan. Täällä on. Aha, täällä on tällainenkin. On kyllä jo vähän vanhettunutta painosta se. Vanhentunutta. Niin kuin nääkin on kyllä niin vanhentunutta painosta, että niitä nyt ei enää ruveta tutkiskelemaan, mutta
Nyt tarttis taas sitä levytilaa, että löys nää. Tää olis niin paljon helpompi tutkiskella näitä juttuja koneella, kun löys mikäs lähetettää tällänen. Ja... Tää taas nyt. Tää on joku verkkokaupan sikavanha lähete. Verbatim Data Live. Joo. 16.6.2008 on tilattu Verbatimin Data Livea. Siinä on muuten ollut mielenkiintoinen verkkokaupan hyvä tuote, kun pääsääntöisesti on toiminut kaikki. Kaikki on toiminut vielä toistaiseksi. Nyt otetaan kansalaiset tota... Onkohan meillä? Mun mielestä mä pesin. Pesinköhän mä nää? Kyllä mä näyttää, että nää puhtaita on. Tuon taas puhtaita astioita. Laitetaan tosta. Toi en ois koinnut kuvitella, että ongelmaksi tulee oikeesti joku niinku toi. Et ongelmaksi tulee ihan oikeesti ihmiset toi levyjen lukeminen. Että tällainenkin on näköjään sitten mahdollisesti. Mutta jos pystyt auttamaan minua noiden lerppujen lukemisessa, niin olisin kiitollinen. Näkemiin.